Hyvää huomenta, murmelit. Kolmas päivä alkaa ja mä oon nukkunut taas niin hyvin. Mä oisin voinut nukkua vaikka kuinka pitkään, meni aikaisin kymmenet ja nukkumaan. Ja onneksi mulla on huomenna ja ylihuomenna vapaata, niin mä voin oikeasti sit nukkua, koska selvästikin mun keho kaipaa lepoa ja unta. Jotenkin ihana. Ja vatsa on edelleen hyvin flätti. Mä tein jo suolihuhtelun. Mutta illalla se turpos kyllä. Illalla se turpos. Tai oli semmoinen turvonnoen oloinen, mutta mä luulen, että se tästä kyllä nyt jotenkin rauhoittuu. Ja mulla on hyvä fiilis, mulla on semmoinen, vaikka mä väsyttää, niin mä oon silti semmoinen eteenpäin menevä olo. Ja kolmas päivä lähtee tänään ja tosi hyvä meininki. Oi oi. Töihin menee, niin eikä ole mitään muuta suunnitelmaa, mutta kun töihin meno tänään, niin sit voi taas keskittyä ihan mihin vaan haluaa illalla. Ja nyt mä menen ottaa vähän aamujuomaa ja aamuteetä ja valmistautumaan töihin lähtöön. Jee, kolmas päivä lähtee hyvin vahvoilla tunnelmilla. Hei vaan, murmelit. Tulin töistä kotiin ja tänään on ollut kyllä ehkä pahin päivä niin kuin tähän mennessä, paastopäivistä, siis tämä kolmas päivä. Siis meillä oli töihin ilmestynyt, siis mä oikeasti niin heikko, että mä eikö pitäisi tätä puhelinta, mun pakko hakea selfiestikin. Niin töihin oli ilmestynyt semmosia ihania suklaakarkkeja sinne pöydälle ja siis eihän mä niitä yleensäkään syö, koska niissä on yleensä aina maitoa ja kaikkea semmoista, mitä mä en halua syödä. Enkä mä muutenkaan tosi harvoin tulee syötyä mitään sellaista. Mutta siis kyllä mä katoin niitä pitkään siinä kun istuskelin siinä ja nautiskelin mun liemiäni. Ja mietin, että mitähän mä jaksan vielä niin kuin kaksi päivää tämän jälkeen. Nyt mä en ole edes töissä näinä kahtena päivänä. Toisaalta nyt mulla on aikaa sit nukkua, ja koska mä oon nukuttanut tosi paljon aamuisin, tai silleen niinku, että mä oon nukkunut tosi hyvin yöni. Mulla on ollut siis jotenkin todella, käynyt tosi hitaalla tänään, siis todella hitaalla. Ja ajatukset on vaan koko ajan ruuassa. Mä tein jo kauppalista, että mitä mä aion ostaa lauantaiksi ruokaa. Mä menen huomenna siis ostamaan ne ruokat, koska mulla on vapaa tai mulla on aikaa. Niin sitä mä suunnittelin jo. Ja sit mulla on niinku nyt tuli semmosia ajatuksia, että mä lopettaisin tän paaston huomenna, koska mä en niinku jaksa. Mulla on ihan hirveä nälkä ja heikko olo. En tiedä oikein. Eiks kolmeskin päivässä saa ihan hyviä tuloksia jo aikaiseksi? Kyllä mulla on ainakin ihan hyvin lähtenyt tuolta vatsasta jotain niin kuin pois jo aina suolihuhtelun aikana. Ja niin sit semmonenkin vielä tässä nyt tapahtui, mikä oli ihan outo juttu. Siis mulla pamahti eilen kuukautiset, siis alkoi kuukautiset. Niin kuin ihan todella niin kuin etuajassa. Todella etuajassa. Mä en tiedä, johtuuko se nyt tästä paastosta vai jotenkin muuten, kun mun elämässä on aika paljon tapahtunut viime aikoina kaiken näköistä sellaista. Niin voiko ne mennä sen takia sekaisin? Ja sit musta tuntuu, että mulla on senkin takia tosi heikko olo, koska yleensä multa ei tuu paljon mitään, mutta nyt musta tuntuu, että mulla tulee enemmän kuin yleensä. Että onko tääkin nyt joku detox-ilmiö tai detox-oire sille, että kuukautiset alkoi etuajassa ja sit se niinku puhdistaa, mun elimistö puhdistaa itseensä vielä niinku tehokkaammin nyt, kun on kuukautiset, mutta se ei varmaan niinku auta tähän yhtään, siis tähän mun heikotukseen ja tähän huonoon oloon se, että on vielä ne kuukautiset ja sit mulla on ihan hirveät himot niinku sokeriin ja makeeseen, siis ihan järkyttävät himot. Mä niinku, jos mä olisin tän tiennyt, niin en olisi kyllä aloittanut tätä paastoa. Oh.
Kun nyt musta tuntuu, että mulla on vaan sellainen olo, että mä niinku odotan, että aika vaan kuluisi. Se ei jotenkin niinku ole kauhean kivaa. Et mä odotan vaan, että aika kuluisi. Okei, mä voisin katsoa jotain ohjelmia ehkä niinku, ja silleen relata ja olla vaan ja nukkua ja tehdä vähän jin-joogaa ja käydä ehkä kävelemme tästä tai jotain semmoista. Sitten musta tuntuu taas, että musta olisi kiva olla ihmisten kanssa, olisi kiva niinku tavata ihmisiä. Mut sit musta tuntuu, että mä en jaksa, että mä en niinku jaksa sitten, jos ihmiset syö jotain. Vaikka oon mä koko ajan ollut, koko ajan töissäkin ollut niinku ihmisten kanssa tekemisissä, kunnes vaikka ne syö ja koko ajan niinku sitä ruokaa on siinä ympärillä. Ja ei mulla niinku sen kanssa ollut mitään ongelmia, mutta jos mä... Mut niinku, en mä tiedä, mä oon tosi... Tää masentaa mua tää paasto. Jotkut sanoo, että siitä tulee tosi virkeä ja hyvä olo, mutta ei mulla ole kyllä yhtään semmoinen olo. Mä tarviin energiaa, mä tarviin ruokaa. Mä pelkään, että jos mä otan vähän sokeria niin kuin silleen, että mä imeskelisin vähän sokeria, että mä saisin pikkusen niin kuin paremman olon, niin mä pelkään, että sit mulla menee niin kuin tää paasto pilalle, että sit mä sorrun syömään tai sorrun lopettamaan kesken tai... Aamut on hyviä. Aamusi mulla on aina hyvä fiilis, mutta sitten tää ilta ja mä tarvitsin niin kuin tekemistä silleen, semmoista tekemistä, mutta... Jotenkin mulla oli semmoinen olo, että mä en jaksa nyt lähteä hötkyilemään mihinkään. Että mä haluan kuitenkin niin kuin, vaan nyt olla tässä kotona ja tehdä tässä jotakin. Mutta sit mä en jotenkin jaksa täälläkään olla. Ihan sekasin kokonainen. Ihan sekasin kokonainen. Mut siis mä just laskeskelin tosi ihan huvikseni noita kalorimääriä, mitä mulla on niin noista mehuista tulee, niin siis on niin jotain ihan muutamia satoja kaloreita, mitä tulee päivän aikana. Niin maks joku 500, ei sitäkään. Ei siis sitäkään, ei tuu, koska eihän niissä ole niin mitään. Et mä mietin just sitä, että mulla tulee yhtä paljon kaloreita tämän 5 päivän aikana, kuin mitä mä normaalisti vetäisin yhdessä päivässä. Mutta ei se ole mikään ihme, jos on vähän heikko ja huono olo ja vähän masentaakin. Mulla ei ole niinku hermot on mennyt kertaakaan, mutta mä oon vaan semmonen tosi niinku matala energiainen olo. Matala energinen, semmonen matala värähteinen olo. Semmonen, että mä en niinku... En tykkää tästä fiiliksestä yhtään. Musta olisi ihana kutsua ihmisiä mulla kylään. Olisi ihana mennä itse kylään ihmisten luo. Mut en mä niinku... En mä niinku oikein jaksa. Musta tuntuu, että mä nyt vaan oon. Mä saan olla ihmisten kanssa. Mä oon jotenkin niinku osoittanut itselleni tai todistanut itselleni sen, että mä pystyn tähän niinku ihmisten kanssa. Mä pystyn tähän semmoisten ihmisten kanssa, jotka ei oo tässä ite mukana mitenkään. Ja ihmisten kanssa, jotka syö ja on ihan elää ihan normaalia elämää. Mä pystyn niinku tämmöisiin asioihin. Mä pystyn olemaan töissä, mä pystyn tapaamaan ihmisiä. Mä pystyn me tekemään kaikkea. Ei sillä, että mun olisi pitänyt todistella itselleni mitään, mutta ehkä mä jotenkin niin kuin halusin haastaa itteni ja olen halunnutkin siis haastaa itteeni silleen ja kokeilemaan tällaisia. Niin kuin, että ensinnäkin se, että miten ihmiset suhtautuu ja sitten se, että mitä mä itse suhtaudun ja mitä mä itse koen ja reagoin. Ja sit se on ollutkin aika helppoa silleen, että totta kai mä niin kuin en ole ollut ihan skarpeimmillani välttämättä, mutta toisaalta mä oon ollut hirveän niin kuin rauhallinen. Mä oon ihan tosi rauhallinen, koska mulla ei ole energiaa. Mä, niin kuin silleen, mä en ole semmoinen normaali ADHD, niin kuin mä yleensä oon. Et mä oon niin kuin todella rauhallinen ja se suorastaan seesteinen. Ja sit mä olin jotenkin eilen niin fiiliksissä niistä sienistä, että mä unohdin ihan täysin niin kuin sen mun nälän ja sen mun epätoivon ja sen mun masennuksen siitä, että mä en ole nyt kykenevä syömään, kun mä paastoon. Mä mietin, että mikä voisi olla joku toinen juttu semmoinen, mistä mä voisin olla niin fiilareissa. Ne oli vaan jotenkin niin siistein ne sienet eilen, että mä oon niin kuin, että wow.
koska mun pitää katsoa Game of Thronesin 7, tai siis se uusin tuotantokausi uudestaan nyt näiden lomapäivien aikana. Ja sitten mä suunnittelin, että huomenna mä menen kauppaan, huomenna mä menen käymään solariumissa, huomenna mä menen käymään kirjastossa. Katsoin, jos mä löytäisin jonkun kivan kirjan. Sitten mä voin, sit mä tota niin, perjantaina mä menen saunaan illalla. Ja sitten mä voisin valmistella jo valmiiksi lauantaisia ruokia, mitä mä aion syödä. Eikö siinä ole ihan hyvin tekemistä? Joo, mut mulla on iltaruoka vielä syömättä, mutta mä ajattelin tässä nyt lepäillä hetken ennen sitä ja tota niin, vetäis tässä iltaruoa ja mennä sitä ajoissa nukkumaan tänään. Kyllä tää tästä, kyllä mä nyt, mä menen hetki kerrallaan ja fiilistelen ja sit jos mulla oikeesti tulee niinku semmonen tosi huono olo, niin sit mä alan vaan syömään. Mä en niinku kiusaa itteeni enempää. Ehkä mä voisin tutkia vähän, että minkä pituisia paastoja ihmiset yleensä pitää, että onko tää 3 päivää niinku semmonen sopiva. Koska sit musta on jotenkin kurja ajatus se, että mulla on huomenna ja ylihuomenna vapaata. Sitten on luvattu aurinkoista ihanaa säätä ja sit mä en jaksa niinku edes tehdä mitään. Mä oon jotenkin ollut ihan uupunut tänään töissäkin. Mä niinku jaksan nostella lapsia enkä mitään semmoista niinku tehdä. Et mä oon todella niinku mennyt semmoisella alhaisella, matalalla liekillä. Mikä se sana on? Pienellä liekillä. Pikku iltapäivitys vielä siis. Mä tein äsken, mä nukuin koko illan oikeastaan, kun mä pääsin töistä, mä menin saman tien sänkyyn. Mä nukuin johonkin yli 7 asti, siis aivan poikki. Ja nyt mä oon sit vaan koko illan siis jutellut kavereiden kanssa puhelimessa ja ystävien kanssa puhelimessa ja tekstailu ja kuunnellut musiikkia ja etsinyt banaanikakun ohjeita. Haaveillut banaanikakusta. Voi ei, ei ole yhtään mennyt tää kyllä tää mun paasto nyt silleen, kun mä ajattelin, että tosi syvällistä itsetutkiskelua ja semmoista niin kuin semmoiseen olisin keskittynyt, mutta toisaalta mä oon nukkunut ja mä oon levännyt ja huomenna ja ylihuomenna mulla on sitten vielä vapaata, niin mut kyllä mä niin kuin sanon, mä tein äsken siis suolihuhtelun ja mun tuli niin huono olo siinä, siis niin huono olo, että todella niin kuin harkitsen vakavasti, että mä lopetan tämän paaston, että mun pitää nyt todella tarkkaan kuunnella itteeni ja katsoa huomenna, mikä fiilis mulla huomenna on. Koska 3 päivän jälkeen sen pitäisi helpottaa. Että pitäisi niinku tulla se energia, tavallaan elimistö menee ketoosiin ja sit alkaa sitä rasvaa aletaan käyttää niinku energiaksi, niin silloin sitä, sen pitäisi niinku virkistyä ja nälän tunnetta ei enää olisi. Mutta saa nähdä nyt, miten tässä käy. Mä menen nyt nukkumaan, koska mua väsyttää edelleen. Ja mä juon ensin mun paastoteen ja mua väsyttää edelleen. Ja katsotaan huomenna mikä fiilis. Et jos mulla tulee semmonen oksettava olo uudelleen, niin sit mä kyllä lopetan, koska mulla oli oikeesti semmonen olo, kun mulla menee tosi hyvin noi suolihuhtelut. Siis mä saan nyt kun ne on lähtenyt pyöriin, siis mä saan tosi hyvin sen 1,5 litraa nestettä sisään ja mä pystyn hieroista mun vatsassa ja oikein niinku pitää sitten siellä ilman niinku mitään no problem. Ja sit se ulos tuleminenkin on hyvä, mutta tänään niinku mulla tuli semmonen niin oksettava olo siinä, kun se alkoi tulla niinku se neste tulla ulospäin, niin sit mulla tuli semmonen oksennan. Niinku, siis niin huono olo ja se ei kuulosta niinku hyvältä. Joo, katsotaan huomenna. Katsotaan mikä fiilis huomenna on. Onneksi tää on niinku mun omissa käsissä. Mä pystyn itse hallitsemaan ja valitsemaan, että haluanko mä jatkaa vai haluanko mä katkaista tän. Ja mun pitää nyt oikeesti niinku, mä en halua käyttää sitä semmoista suomalaista sisua ja mennä niinku loppuun asti sisulla vaan. Ei, en halua tehdä sitä. Vaan haluan kuunnella itteeni ja tehdä sen niinku mun kehon mukaan. Jos mun keho sanoo, että nyt riittää, niin sit se riittää ja sit pitää lopettaa. Mähän voin tehdä semmosen kompromissin, että mä juon huomenna kaikki mehut, mitä mulla on jäljellä ja alankin syömään jo perjantaina. Et siis olisi niinku 4 päivää. Se voisi olla kyllä
hyvä ratkaisu sille, että sit mä pystyisin, että mä olisin energisoitunut kuitenkin jo viikonlopuksi sille, että mä olisin pystynyt tankkaamaan ja energisoitumaan viikonlopuksi ja ehkä jaksaisin vähän jopa tehdäkin jo jotain silleen niin kuin oikeesti niin kuin tehdä jotain, että tänään mä en ole tehnyt niin kuin yhtään mitään, mä en ole siis, mä oon ajanut autolla. Et silti mä oon näin poikki. Yes, hyvä, mutta huomiseen ihanat murmelit ja kiva kun olette olleet mukana minun jooga. Todellakin niin kuin käy vähän hitaalla paastomatkalla, niin nähdään huomenna.